No niin, tervetuloa levyarvostelujen pariin. Tässä on kuunneltu aika montakin levyä, mutta lähdetään nyt eilisestä Bloodbound, Tales from the North. Bloodboundhan on minun muistineeni mukaan lähtöisin Ruotsista. Näin se kyllä pitäisi olla. Niin pahasti minäkään en bändeistä erehdy, mutta selvitetäänpäs tämä sitten. Kyllä, Ruotsista lähtöisin 2004. Bändin tyyli, jos pidät Bloodbondista, niin pidät myös Hammerfallista, Dream Evilistä, Sabatonista, Edgarista, Powerwolfista, Ironwoodista, Mystic Professionista, Brainstormista, Iron Maidenista, Rangeista, Halloweenista, Beast in Blackista ja niin edelleen. Bändi on todella tuottelias ollut. 2005 alkoi levyjen teko ja nyt tämä on niin kuin 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9. Onko tämä 10 koko pitkä levy? Ja tosiaan tyylihän on heavy metal kautta power metal. Mutta sitten myös tämä, niin kuin sanoin, no bändit mitä on, niin ne on samantyyppisiä. Aiheet on, teemat on fantasia. Ja hyvin myös tämmöiset synkät teemat. AMS Records on bändin levyyhtiö ja Tales from the North. No, nimihän jo kertoo. Levyssä on 11 biisiä. Ja bändissä vaikuttaa tämmöiset henkilöt kuin Kiiporkki, eli kosketinsoittaja Fredrik Brecht, kitaristi Thomas Olsson, toinen kitaristi, eli rytmikitaristi Henrik Olsson, laulaja Patrick Schelevy, bassossa Andreas Bruman ja brummussa Daniel Hansvielt. Ja levyn kesto on tosiaan 46 minuuttia, 11 biisiä. No, mitä tämä tuo sitten niin kuin minulle mieleen? Tales from the North on todellakin tarinoita pohjoisesta mytologiasta. Se on ihan hyvä aloitusbiisi, mutta vasta kunnolla löhy lähtee lentoon niin sanotusti Drink with the Gods, josta löytyy myös YouTubesta erittäin hyvä musiikkivideo, jossa on vähän samoja vivahteita tämmöistä viikinkien kuorohoilauslaulua kuin esimerkiksi sanotaan nyt vaikka tämä norjalainen Euroviisu-edustaja King of the Kings, tämä tyttö, joka on nyt samanlaisella fiiliksellä oikeastaan lähtee tuo Drink with the Gods, samanlaisella poljennolla. Semmoinen tosi hyvä fiilis. Odin Prayer on taas normaalia, hyvinkin tavanomaista power metallia tyyliin Halloween. Sitten The Raven's Cry on taas vähän enemmän tuommoista Sabatonin tyyliä. Ja sitten myös Mimir's Crystal Eye on samantyyllistä. But When the Enemy Lions on taas hyvin tyypillistä, vähän niin kuin Halloween. Land of Heroes myös hyvin paljon normaalia, simppeliä power metallia. Sail Among Dead, erittäin hyvä biisi. Stake My Blinds ja sitten Sword and Axe ja viimeinen biisi 1666. Kaiken kaikkiaan 11 biisiä ja kestot 46 minuuttia. Hyvin simppeli, hyvin tehty, ei mitään oikeastaan sanomista. Laulaja onnistuu varsinkin biisi Drink with the Gods on jotenkin sellainen, sanottaisiko sellainen niin sanottu nousujohdanteinen nousuhumala biisi. Toisin kyllä sitten, jos miettii, niin Between the Enemy Lines, erittäin hyvä, myös London Heroes. Keskinkertaisesti ihan menevä levy. Ja no siksipä minä nyt tässä, kun olen miettinyt, niin Tales from the North, Bloodboundin uusi levy numero 10, saa minulta, kun annan 1-5 tähteä, niin annan tälle kuitenkin 3/5, koska pidin tästä hyviä biisiä, mutta siis myös sitten semmosia oikeastaan, niin kuin Mimin Crystal Eye on semmoinen, ei niinkään kuunneltava kyllä, mutta ei niin kuin millään tavalla sykähdyttävä. Mutta jos haluatte kuulla kunnon
power kautta heavy metallia ala Hammerfall, Sabaton, Halloween, niin kyllä Bloodbound, Tales from the North onnistuu. Bloodboundilla on siitä hyvä juttu, että tosiaan näitä levyjähän on tullut pilvimpimeen. Oliko Creatures of the Dark Realm se viimeisin, niin tyyli on pysynyt oikeastaan saman. Semmoista kunnon semmoista oikein erilaista levyä ei oikein ikinä ole tullut. Että kaikki levyt on oikeastaan tuossa keskinkertaista kamaa. Mutta nyt tämä uusin Tales from the North niin saa 3 tähtiä 5. Jatketaan.